voi tulla myös se tunne, että mä en oikein tunnista itseäni enää, että mitä tässä oikein tapahtuu. Ja se on täysin normaali, se kuuluu siihen. Sisältäpäin tulee syvällisempiä kysymyksiä, että kuka mä oon, miksi mä oon täällä, mitä mä oon tullut tänne oikeasti tekemään. Ja aletaan löytää niitä vastauksia, opitaan tuntemaan itseämme vielä syvällisemmin, kuullaan, mikä on se oma totuus, kuka mä oon, mitä mä haluan itse asiassa tehdä nyt tästä eteenpäin loppuelämäni aikana. Ahdistuksen kautta, sisäänpäin kääntyneisyyden kautta, perhosvaiheeksi. Eli astutaan tavallaan semmoisen viisaan naisen rooliin ja se viisaus on jo meidän sisällämme. Uskotaan siihen viisauteen, mitä meidän sisällämme on, jotta voidaan antaa sitä maailmalle myös eteenpäin.